Olisi päävalmentaja Jani Lämsä. Tänään ei ollut vielä se päivä, kun näissä tiukoissa maalin peleissä kolikko kääntyisi Olssin puolelle, mutta mitä näin alkaiseksi pyörii päävalmentajan mielessä? No, voi pyörittää se viime viikon kasetin läpi vaan. Samanlainenhan se hyvin pitkälti oli peli. Eka 24 minuuttia kyllä oltiin niin luokattoman paskoja tänään, että kyllä siinä miettii, että mitä tulee, että sen jälkeen iso tason nosto. Pelikuva saatiin vähän muuttumaan, mutta kyllä sitä alku niin kaivertaa, että oltiin niin huonoja, että Rantanen piti mäet pelissä mukana se peli alkupuoli. Lopun taistelu oli kuitenkin kova ja kolmannessa erässä ainakin selostamoa tuntui pelin taso nouseva aika paljon, niin mitä mietteitä tuosta pelin lopusta? No, sekin nyt on monet, oli siinä taas joku tontti meilläkin naulata se, mutta ihan se ei meillä ehjää ollut, että tuli vähän semmoisia harmillisia maaleja omia, sen lisäksi vähän joitakin tilanteita pelattiin muutenkin huonosti, että ihan tänään ei ollut jänne kestänyt voitoarvoisesti. Seuraavassa pelissä on sitten hallitseva mestari Oilers vastassa, niin mihin lähdetään panostamaan, että siitä pelistä saadaan tulos? No, lähdetään takki auki siihen peliin vaikka liikkeelle. Se kuulostaa ihan fiksulta tähän väliin. Kiitoksia Jani, ja mä päästän sut nyt pahasti. Kiitoksia.